Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään minä kuinka se tehdään vermuttipohjainen drinkki nimeltä Alba Rosa. Pohjautuu siis edellä mainittuun Gokhin Perfect Serve-sarjaan. Täältä pamfletista löytyy tällainen Alba Rosa. Sen verran sanottakoon, että niinku niitten sivuilta vissiin on siitä puuttuu yksi, mutta tässä me mennään tämän mukaan ja katsotaan kohta, mikä homman nimi. Eli mitä siihen tulee? Roosa vermuttia, tämmönen jälkiruokaviini maustettu, makeahko, hyvin sitruksinen tekele. 16,5% edelleenkin, kyllä. Sitten greippi, verikreippi mehua, joko boksissa, tässä nyt on Good Morania. Tai sitten puristin itse äsken, niin mä teen nyt tällä ihan tämmöisellä tuorepuristetulla kuvaa varten, mä teen sitten tällä. Ja katsellaan vähän sitten, mä maistelen sitten pikkusen eroja. Voisi kuvitella, että tää on pikkusen myös makeempi, näitä tämmöset purkkihommelit, mutta ei se mitään. Sitten tonikvettä, mä käytän nyt Fevertreetä, mutta mikä tahansa laadukas tonikvesi käy. Koristellaan verikreippi twistillä. Ja ohjeen mukaan olisi sitten niin tohottimella vähän kärrytettyä rosmariinia. Minulla ei ole tuoretta rosmariinia, käytetään kuivattua rosmariinia, niin tämä varmasti ajanen asian ihan yhtä lailla. Plus tämä on rakennettu juoma, helppo tehdä, ei mitään. Täytetään lasi jäädä. Eli 5 senttiä roosaa vermuttia. Neljä senttiä verikreppimahua. Ja 10 senttiä tai puolikas pullo Fevertreetä tai yleensäkin noin 2 desin pullot, niin puolet siitä sitten tonikki. Sitten koristellaan rosmariinilla ja verikreipillä. Ja siitä yksi Alba Rosa. Kiitoksia. Sitten maistellaan. No ainakin verikreippi tuoksuu niin tänne asti, johtuu tuosta tietenkin kuoresta on eteriset öljyt. Ja rosmariini tulee hyvin, mutta entäs maku? Onpas jännä. Tosi mukava sitruksinen. Siis tosi pehmeä, uskomattoman pehmeä. Ja sitten tulee mausteisuutta taustalta. Vähän hailakan värinen, sen sanon. Mä katson nyt tähän tuosta purkkimehusta, että tuleeko yhtään tummempi. Ja voisin kuvitella, jos katsoo promokuvia, niin varmaan on näin vaalean näköinen. Ihan läpikuultava. Eli visuaalista hieman miinusta. Ihan loistava drinkki. Ja no, tonikkia käytinkö edes 100. Mutta tämä toimii. Kiitoksia. Thank you.